Pelataanpa tässä tarjouksia ensin kaupan pialliset katsotaan ensin. Eli jokkaisen tilaksen nyt torstaihin asti niin tullaa vaappu ja sitten klippamukka ja tietenkin tarrat. Ja siellä on tosiaan ahkioita meillä. Ahkiot löytyy ja sitten nämä kairat, adapterit, akkuporakonekairat. Sitten on näitä Devilin keloja. Ja siinä on isompi, pienempi, 50 ja 60 millinen. Ne on pakkasen kestäviä, jarrullisia, kätisyyden voi vaihtoa. Niin ja nämä samat Devilin kelat tullut sitten kanssa näihin setteihin nyt. Jikiplikkisetteihin ja sitten tullut näihin tasurivappoihin, niin jos kelan kanssa tillo, niin Devilin kelalla. Niitä löytyy. Kehivavat tietenkin, sitten ne moratut delfinit löytyy. Pienimmistä spintupäistä niin on tehty kaksi settiä, missä tullut 5 pikkuspintuppeja, niin hinta on parikymppiä, että ei pahaa, ei pahaa. Sitten sinne on koottu semmoinen kalastaja yllätyspaketti, eli siinähän ihminen tiedä, että mitä se tillo. No, moni ajattelee, että mitä se järkeä siinä. No se on sitä varten, että esimerkiksi jos joku haluaa tilata lahjas, vaikka nainen haluaa miehelle jotta tilata, eikä tiedä, mitä ostaisi kalastusvehkeitä, niin sinne koottan sillä 30 kalastustavarata ja se on vaikka lahjas palaamisia. Tietenkin ajankohan mukka, että nyt talvella niin sinne koottan, jotta pilkkiaiheisia juttuja ja sitten avovesikaavella taas, jotta sitten muita viehen juttuja, mutta sen mukka. Ajankohan mukka, että nyt tosiaan kun on talavi tulos ja pilkkikas, niin vähän ehkä pilkkikamoja ja tämmöisiä laitellaan siihen yllätyspakettiin. Mutta se ei ole niin semmoinen, että sinne voidaan katsoa, mitä sattuu roennoon. Roennoon se, kun on miettinyt, että mikä se on. Toimituskulut, niin ne on 50 € laskettu, eli aina kun tilas ylittää 50 €, niin joka kerta tullaan silloin ilmaiset niin toimituskulut. Sieltä vaan kahtelemaan. Pilkkiverimme tehdään uusia tuotteita, mitä on tullut. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.